Se on auki mun 4 toboa ja mun pitää päästä näistä eroon kyllä nopeasti. Paljon tarjot näissä? Katsotaan. Onko nämä sun omia vaatteita vai? No ne on mun broidi. Okei. Se on siis tulos myymään näitä itse vai? Se on auki mun 4 toboa ja mun pitää päästä näistä eroon kyllä nopeasti. Valitettavasti mä en kyllä pysty suoraan näitä rahoja antaa tästä sit, jos nämä on sun broidin vaatteet, että olisiko sun broidi jossain tässä niinku lähistellä. No venappa hetki. Tuha nyt tänne. Noniin, mitä me sanotaan sedälle? Hyvää päivää. Kato, moro. Sä olit tulossa vissiin myymään vaatteet. Oli tuossa? Joo, olin. Okei. Tässä on kyllä ihan hienoja piissejä. Kyllä varmaan jonkunlaista diiliä saatais hoidettua, jos se on vaan sulle fine. Kyllä mä uskon kans, joo. Eiks niin? Joo. Okei. Musta tuntuu, että mä voisin tästä sen 4 tonnia tarjoa, että... Joo, se kuulostaa hyvältä. 4 tonnia! Se kuulostaa hyvältä. Joo, 4 tonnia. Et jos se on teille ihan fine, niin Laitetaan kättä päälle. Se on se. tehdä kaupat. Eikö sullekin ollut ihan fine? 4 tonnia! 4. Joo, on fine. No niin. Ei siinä mitään, hei. Nää kledytään tähän ja mä tuon teille fyrkat tossa kohta. Just näin. Joo, Yes. kiitos. Yes. Kiitti. Kiitos.